pimeästä. Miksi sä aina kovaat mua? Mitä mä oon tehnyt? Onko tää kivaa? Tää määrätään sihkeä muija. Sä tulet saatana kuvaamaan. Me ei tehdä mitään videopornoa, ei amatööripornoa. Ei sit saada rahaa. Silloin mä kerran teet sen homopornoläppän. Ei helvetti, mä sanon kun saatana mongolialaisen mustan miehen. Että lähdet se on pidempi kuin äijä saatan. Ei helvetti, ei enää kiitos, moi. Ja vitu kissa toi! Sä et saatana vie mun muija. Se on mun. Hei, baby. Mitä? Käyt sä täällä usein? Onks sulla seuraa? Haluisit sä maailman parasta seuraa? Et vai? No kelpas kun mun seuraa sitten. Mä voin kertoa sulla huonoin vitsei koko illan. Tiedäks mummo meni musta tykkään, mut toinen ei mahtunut. Satana! Mitä vittua? Että mä lähen himmu. Ei heru. Ei heru, ei. Satana.